Tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa meillä on sitten vuorossa tämmönen Ops-aikakausi alkaa pelivideoissa ja muutenkin. Tämä on Ops-aikakausi, tämä on siis kuvattu siinä Opsilla, ja tässä meillä on kuvassa ensimmäisenä tämä YouTuben Massikka 61 sivut, että tästä esittelen nyt erilaisia Massikan mitä löytyy. Tämä on 61 sivut ja tässä on meidän sivumme YouTubessa tällä hetkellä. Tässä on sitten vaihtoehto on tämä etusivussa, olen laittanut tähän videot ja tässä näkyy nopeasti 6 viimeistä videota näissä tämä. Sitten on suositut lataukset, tässä 5 näkyy näitä suositumpia, tästä saa vielä tätä sitten tuonne päin kääntää, että missä on suosituimmat lautat. Sitten tässä on alimpana sitten tilaukset, jotka olen itse kanavia tilannut tänne, että tästä näkee sitten näitä minun tilaamia näitä tilauksia tästä. Sitten täällä on etusivut, tuossa on logossa tuo Massikan etumerkki tuosta minun raktoristani, tuosta toisesta raktorista, minulla on siis 2 raktoria kaikki ne, mutta toinen raktori on tuo Massikka, toinen on muun merkki niin kuin Massikka. No niin, sitten videot puolesta, tämä silleen, niin täältä, niin tästä näkee sitten videot, kestää vähän aikaa ladata tuossa, kun on G3-yhteys, vaan nyt 3G-yhteys, vaan nyt niin tässä on videot siinä järjestyksessä, kun olen laittanut YouTubeen, että tästä näkee, niin kuin, tässä on uusi video tässä ylimpänä, 188 Koskela. Tämä video, mitä nyt kuvaan, on Opsi 189. Minulla on tämmöisiä kuulokkeet tässä ja mikrofoni näissä kuulokkeissa. Nyt ei kuulokkeista kyllä kuulu mitään, mutta tästä sitten voi lataa lisää, niin sitten voi katsoa näitä vanhempia videoita. Niin täältä kestää vähän aika tulla tuosta. Täältä näkee minun vanhemmat videot tälle ryhmiteltynä tänne, tai näitä ei ryhmitelty, en ole nyt tehnyt soittolistoja täältä, vaan huomasin, että en jaksa niitä. Tuossa on ensimmäinen vanhin on tuolla luontokuvaus 004 keltavästäräkistä raktorista, kuvasin sen, kun olin äestämässä tässä silloin pari vuotta sitten. Olin siellä pellolla, kun oli raktori, sen takia siinä hurisee se raktorin ääni, kun traktorissa oli joten kameralla sitten kuvasin niitä. Näin ensiksi niitä keltaväistä räkkiä, sieltä täytyy hakea kameraa sitten kuvata. Niin. No joo, semmoisia juttuja tässä näin. Sitten tässä oli se soittolistat, jota ei nyt tällä hetkellä täällä ole. Tämä on siis YouTube-sivu tässä näin. Täältä puuttuu soittoja. Tässä on sitten kanavat, jotka on tällä hetkellä tilannut kanavat. Että täällä on lisää vielä. Muveksi ja Major Dexta täällä vielä tuolla tässä näin, ja tässä on kanavia. Sitten juuri lisäsin tähän tämmösen Kesla-kanavan, tämmösen voidaan katsoa tästä Keslan, tämmösen Keslan metsäkonekanavan, kun itselläni on se kuormaaja, tuollainen kuormaaja metsäkone. Onkohan tästä, saako tuosta Keslan tuommoista uutuuskoneesta näkeistä? Tästä no ei me videota jakseta Keslan katsoa kyllä. No joo, ainakaan tässä yhteydessä nyt menneet tuosta. Sitten lisäsin myöskin tähän tämmöisen Masseo-verkossa, niin valmistajan sivulta tämmöisen, missä on massikoita. No, täytyy olla Massikkaalla olla täällä YouTube-kanavallakin yksi oma Massikan tämä valmistajan sivu. Sehän on itsestäänselvyys, että semmoinen pitää olla kanavavalikoimassa. Kun kuitenkin Massikka on nimi ja Massikan itsekin omistaa, niin kyllä näin pitää olla. Tuossa on keskusteluaihe sitten, missä on keskustelu ja käydään. Tässä kerron juuri, että Ops-aikakaus on alkamassa ja siinä niin poispäin. Ja sitten tuossa on tietoja sitten minusta, ja tällä hetkellä on 2452 näyttökertaa ollut yhteensä, että ei nyt hirveän paljon ole suhteessa videoiden määrä kuitenkin on. YouTubessa on yli 150 videoa tällä hetkellä, mutta olen ihan yllättynyt, että näinkin paljon on, että positiivinen yllätys. Tämä on siis YouTube-kanava ja tänne latailen näitä sitten näitä YouTube
Tästä 189 tulee nyt sitten niin pitkä kuin tulee. Ja sitten mennään YouTuben jälkeen vaikka tuohon Vakebook-sivulle, kun se oli se, seuraavana. Tuossa on Vakebook-sivut, sitten Massikka 61 Vakebook-sivut. Tämähän on nyt, tässähän on semmoinen juttu, että jos se katsoo, tähän näkyy ilman rekisteröityä sisäänkin. Olen nyt rekisteröitynyt tänne sisään, mutta se näkee ilman rekisteröityä sisään. Mutta tähän tuli se valkoinen palkki, niin ei sitten olisi nähnyt tätä. Olen pannut tänne YouTube-linkit olen pannut tänne Facebook-sivulle. Täältä pystyy myöskin pääsemään sinne YouTube-videoihin. Niin olen siinä järjestyksessä, kun niihin linkit olen laittanut kotisivulle, niin siinä järjestyksessä olen sitten laittanut niitä tänne. Tuo on 188 asti, niin myöskin ne, jotka Facebookin kautta katselevat, niin pystyvät sitten täältä myös niitä käymään niitä videoita katsomassa. Tässä näen neljä tykkäjää täällä näkyy tällä hetkellä oleva. Joo, semmoista. Tämmöinen Facebook-sivu täällä. Tässä näin. Ja sitten mennään tuohon kolmanteen tuohon Vakebookissa, niin kuin sille voi sitten tänne laittaa niin kuin tykkäyksiä, jos tykkää näistä videoista, niin voi sitten laitella tänne tai kommenttiakin tänne voi kirjoitella myöskin. Tää on ihan avoin, että tänne pystyy kirjoittamaan kommenttia, jos haluaa. Niin sitten mennään tuohon Massikka 61 sivuun. Tämä on minun kotisivu, niin sitten avasin tämmöisen domainin, ostin tämmöisen 40, mitähän se, 2 eurolla vuodessa, niin tämmösen domaini www.massikka61.com, eli com. Tässä lukeekin www.massikka61.com. Niin avasin tämmösen, ja täällä sitten on nämä kaikki, nyt nämä minun tiedotteeni. Tässä on niitä vaaleansiniset, on näitä mitä videoita olen tehnyt, ja vaaleankeltaiset on mitä on tulossa, ja sitten vihreällä oli semmoisia, mistä linkit puuttuu täältä, mutta on YouTube laitettu. Oranssiin semmoiset, jotka on kuvattu, mutta ei laitettu vielä YouTubeen. Joo, tässä olisi sitten tämmössä ohjelma sitten, missä järjestyksessä tehdään. Nyt on tällä hetkellä 18. päivänä maaliskuuta perjantai, kun kuvaan tätä OPS-aikakausi alkaa pelivideoissa, niin videota. Ja tässä on nämä minun tulevat videot tuota noin, ja tässä on tuota noin, niin tästä löytyy nyt nämä alasivut sitten. Tässä on varmiksi mulla 15 pelistä löytyy alasivu, voidaan linkkaa tuosta auki sen, ja täällä on sitten nämä linkit näihin eli videoihin, että ryhmiteltynä tälleen, että nämä on hyvin yksinkertaista ja helppo katsoa tästä, että ja nopea. Sitten jos tästä pääsee, sitten jos vaikka haluaa katsoa kaikki Rikantilan ilmestyneet, tässä on näitä CRT-videoita, jotka on punaisella, nyt tässä ei ole poistanut YouTubesta, mutta nämä LED-videot täällä ovat, ja näitä voi katsoa sitten helpommin, kun haluaa vaikka Rikantilaa pelkästään katsoa, niin voi katsoa tästä linkeistä sitten aina. Että se voi olla, ettei se auke suoraan, että se täytyy aukaista sitten erillisen ikkunan kautta, että kuinkahan tämä käytännössä toimii. En ole itse paljon kokeillut, mutta jonkun videon täältä kokeilla ihan testata, kuinka tämä toimii. Juuri paljon itse tästä näin eri. Otetaan tuosta takaisinpäin, mennään tuolle, otan tuosta, tuossa on Woffi-videoita, sitten Minecraftin videot täällä. Minecraftin videoista olen nyt tehnyt niin, että on tämmönen Massikka 61-sarja, ja sitten on tämmönen uusi Suomi 2016-sarja, jonka olen aloittanut uuden sarjan. Uuden maailman, siinä on ihmeellisiä luurankoratsastushevosia ja kaikenlaisia ihmeellistä, se on ihan eri paikka. Semmoinen, kun sehän aina uuden alkaa, niin siitä tulee erilainen maailma, niin se oli kyllä ihan erilainen maailma kuin tämä erillinen maailma. Siinä ei joudun semmoiseen isommalle saarelle, kun tässä joudun semmoiselle pikkusemmalle saarelle.
jännä juttu siinä mielessä. Joo. Sitten otetaan, mä otan tuosta noin kokeeksi ton Cities Kyljeniksen, vaikka sen viimeisen. Onks tää oli varmaan se, missä ei kukaan käynyt. Muistaakseni, oliko se toi? Täytyy oikein kattoo tuota. Joku video oli semmonen. Täällä on sitten nää jatkuu tällä. Tuossa on viikoittain, kuinka paljon viikoittain on käyty. Ja tässä on sitten kaikki videoni ja kävijämäärät. Ja sitten niitä näyttöjä kertoo muutin vähän tätä. Että siinä on ne kävijämäärät. Ja sitten jos on niitä poistettuja näyttökertoja YouTuben toimesta, niin sitten on laittanut tuohon numerot ja yhteenlasketut tiedot ja päivämäärät, milloin viimeksi on katsottu. YouTube siis videoita ei minun toimesta, vaan teidän katsojen toimesta. Olen niitä kirjanpitoa tehnyt jo kauemmin. Piti katsoa tästä sitä Cities Kyljenisiä, kun siinä on yksi kävijä vaan aloittu. Oli tuo 135 video, siitä on yksi kävijä. Eli kuka tämä yksihän tarkoittaa? Niin no joo, siinä on se ensimmäinen kävijä, olen minä itse, kun aina laitan sen käynnistämään, mutta kaikki muut on niin kuin muiden. Ja näin se on, ja se eka tulee sitten minun. Tässä on 135 videossa, ei ole käynyt kukaan vielä. Niin katsotaan sitä, että se on 135 tuosta YouTubesta. Laitan tosta sen käyntiin. Yleensähän en näitä. Mutta katson itse videot, niin kuinka tämä toimii. Tämähän meni yllättävän hyvin. No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin. Tuo ääni tuli tuolista, niin on vähän tuolissa jotain vikaa, kun tuolla paukkuu tuoli, mutta ei se nyt varmaan häiritse. Tämä on siis Cities Kyljenis pelistä nyt tässä ja tehdään tästä ja tässä on tämä on poiste sitten. No niin, ei sitä katsella sen enempää. Joo, tämähän meni heti lähti kättelyssä. Nyt se ei ole enää ykkösessä, nyt se on varmaan kakkosessa sitten se Cities Kyljenis. Joo, hyvin toimi tuo linkki, että ihan en ole paljon kokeillut juu täältä, kun olen itse aina kokeillut sitten tuota omilta videoista, niin kiintolevyltä näitä yleensä. Hyvin toimi tuo, mutta tuolla tavalla. Sitten tuossa, tässä näin, tämä on tämmöinen sitten. Haluaisin tuossa vielä esitellään tuosta vielä tuommoinen yksi tuolta, otetaan tuosta vielä tuommoinen yksi Eerikin luontokom-sivusto tähän mukaan. Tässä olen tämmöistä Eerikin luontokom-sivustoa tehnyt tässä luonnosta harrastuksena tämmöistä jo 8 vuotta olen tehnyt tämmöistä sivustoa, niin on nämä, te varmaan ihmettelette, miksi esimerkiksi tässä Massikka 61 sivusta, että pystyn tekemään tämmöisen sivuston, tämmöisen, olette ihmetelleet, että onpas se osannut tämmöisen tehdä, mutta se johtuukin paljon siitä, että olen niin monta vuotta tehnyt näitä kotisivuja, tai tämmöisiä sivuja, tämä domaini www.erikluonto.com on myös oma domaini, niin tässä niin tämmöistä olen 8 vuotta tehnyt. Tämä esittelee Suomen luontolajia, Suomen eläimiä ja kasveja luontolajia. Tässä on minun omia valokuviani luonnosta erilaisia. Tässä näkyy varmaan tämmöisessä OPSI-videossa aika hienon näköiseltä nämä kuvat nyt tässä. Niin tässä näin, tämä on tämmöinen ihan julkisuus. Parhaimmillaan tässä oli aikaisemmin tuo, anteeksi, sulla on vähän ääni murkku vähän, niin aikaisemmin oli tuo laskuri kanssa edellä, niin oli kävijöitä, hän oli, mitäs niitä oli, jossain varmaan lukee se määrä, paljonko meillä oli, mulla oli kävijöitä näitä sivuilla, missähän täällä on, tuossa, viimeinen käyntiluku oli, määrä oli 14 310 käynnittä oli silloin 21. tammikuuta 2016 kello 16.17 mennessä, kun käyntilaskuri poistui uuden serverin pitäjän toimesta, että en pysty enää käyntilaskuria saa sinne uuden paikkaan. Niin se, siihen asti, kun se oli vielä toiminnassa, 14 310 käynyt tänne, aika monta, siis on ihmisiä käynyt tällä luontosivustolla. Tämä on siis Suomen luontolajit, Finland Nature Species, tämä luonnonystäville, luontoharrastajille, opiskelijoille, koululaisille, koulun opettajille, luonnon valokuvaista harrastaa ja luonnosliikko kaikille luonnossa kiinnostuneet tarkoitettu sivustoja. Tässä esittelen Suomen luontolajia, nisäkkäitä, lintuja, kalat, nämä on ryhmitelty tälleen vähän niin kuin samalla tavalla kuin ne tietokonepeli tai tietokonevideot.
sammakkoeläimet, matelijat, perhoset ja niin poispäin. Näitä on, mitä nyt Suomessa luontoa on, ja kasveja ja aina tonne asti. Tässä vähän mainostetaan mansikka 61 sivuja myös, että täällä näin. Täällä ne panna säkkiä tuosta omakuvatta piiloon, että saatte sitten katsella vaikka täältä niitä. Tässä on juuri uuden päivityksen versioon 10.92, tein tuohon nisäkkäät tuota noin, niin tänne näin, katsotaan, sitä kestää vähän aikaa varmaan aukasta tuosta tuon nisäkkäät, latausaika näin. Tein tähän uuden päivityksen juuri tänään, ja tässä on nisäkkäät ja lajikuvia, tämmöisiä kuvia lajeista sitten, mitä Suomen lajistosta nisäkkäitä, ja sitten täällä on alasivut sitten tuosta 01001, niin otetaan tuosta tuo alasivu, ensimmäinen alasivu, täältä sitten näkee tästä siilieet, päästäisiä ja lepakoita ja täältä sitten majava siinä, ja sitten tässähän on semmoinen asia, kun luontovideota alan kuvaamaan nyt tänä vuonna niin kuin ensimmäistä kertaa ulkona, niin tavoitteena on myöskin tänne luontosivulle tuoda näitä linkkejä YouTubeen tulevista luontovideoista, että nopeammin sitten täällä, jos nyt saattaisin saada vaikka siilistä video, tämmöinen teoreettinen asia, niin sitten liitän tänne semmoiset linkit sitten niistä lajeista, mistä olen tehnyt luontovideoita sitten, niin keltavästäräkistäkin tuonne lintupuolelle, ja niinpä sillä tavalla. Mennään katsomaan tuosta lintuosastoa. Tämä on vanha versio vielä. Tässä on nämä Suomen lintujen kuvia. Olen tänne kerännyt tämmöistä. Täällä löytyy kaikkia niitä. Ei tässä nyt kaikkia Suomen lintuja. Tässä on niinku osasta, en ole saanut kuvia vielä, niin ei sitten niissä ottanut kuvia. Vähän semmoinen keräilysarja tässä, niin tässä noissa petolinnuista mulla olisi kyllä kuvia, mutta en ole saanut laitettua niitä tänne. Tässä on metsäkanalintuja, metsoeteeriä, ja täällä on sitten tuota linkkiä tuossa sitten alas. Täällä on kaikenlaisia lintuja suomalaisia. Ja on kiva katsella täältä, niin että jos näkee ulkoa tai joku linnu, niin voi sitä katsella, että onkohan se tuon näköinen vai tämän näköinen. Aika paljon erilaisia lintuja niitä Suomessakin on. Tästä näin. Tuossa on sitten kaloja tuossa seuraavassa ryhmässä, sammakkoja, matelioita, ja tässä on tämmöisiä perhosia. Tää on vähän kesken nämä osittain nämä aika paljon kaikenlaisia perhosiakin on. Tää vähän aika tulee. Osa näistä kuvista on itse kuvaamia, että nämä itse olen valokuvannut näitä luonnosta. Ja osa on sitten kokoelmassa, kun keräisin nuorempana kokoelmaa. Ja sitten siis aika paljon kuitenkin on kuvannut tätä. Monenlaisia perhosiakin on sua. Nämä on itse kuvattuja näistä suurin osa, niin tuolta luonnosta niitä valolta, mistä esittelen niin sitä valolampusysteemiä, niin mikä siellä silloin siinä yhdessä videossa 120, se oli videossa, niin sieltä olen kuvannut näitä tämmöisiä siinä systeemistä näitä perhosia. Aika monenlaisia perhosia, tuomaan sen siniritariyökkönen, tuon idänritariyökkönen, tuon punainen. Joo, tällainen on tämä. Tämmöistä olen tehnyt sitten kanssa. Sitten on noita maatalouspuolen omat kotisivut siellä, mutta ei nyt niistä täällä. Että tässä yhteydessä. Tämä oli tämmöinen, ja sitten tuolla siis tuo massikkaan. Tämä ja mitä on tulossa. Sitten meillähän on tulossa tuossa seuraavaksi Minecraftin survivalin 12. Tein sen siitä Suomi 2016 uudesta maailmasta sitten tämän ensimmäisen Minecraft survivalin tunnin pituisen. Ja sitten maanantaina 21 päivä, eli ensi maanantaina tulee Björholmista ja Westbridgen 4. tunnin mittaiset videot. Tein ne tuommoisella, en tiedä kuinka pitkä tästä videosta tulee, tuo tulee ennätys pitkä tästäkin videosta. Teen tuollaisella munakellolla, tuollaisella omenan munakello, punainen omena, ja siinä on semmoinen munakello, vieterevi tuonne tunnin käy siinä sitten se pirisee, ja sitten aika loppuu siitä videon kuvaamisesta, että saadaan tunnin videot, eikä tule häiriöitä sitten mitään kaiuttimeen tai muuhun kuin
Eihän se vielä televetoinen, mitä ei aiheuta häiriöt. Joo, tässä on tämä. Tämmönen juttu. Tässä näin, mihinkäs me jätet jäädään. Tässä on sitten tämä. Tässä näin, tästä. Tähän tulee sitten uusia sarjoja. Nyt ainakin Ikariamista ja Tripavasta kahdesta tulee omat uudet. Laitan siihen. Täällähän on nettiselaamissa. Nettipeleissä tällä hetkellä Ribara 2 ja Hat-Trick Managerista tai Managersonista nämä niin Managersonin pelit ja Hat-Trickista on toi. Siirrän nämä tuonne omiin ikkunoihin. Ja. Sitten on uusina pelinä Korkame Big Farm Kame. Ja tämmönen Korkame Big Farm. En ole ennen pelannut, että Empire, Korkame Empire peliä on pelannut, mutta ajattelin no niin, sillä, että sen nyt pitää siitä videolta tällä kertaa. Vaan. Ainakaan nyt. Voihan ensi talvena sitten. Ja lisäilen sitten tänne näitä erilaisia pelejä. Ja sitten tuosta Ikariamista ja Grebolista. Ikariam on tämän Gladiatus-firman kanssa saman firman tekemä peli, niin siksi sillä on tuo sama väri. Ja taas Grebolis on tämän Ribavarssi ja Borgo Pempeles-firman innokamisiin pelejä. Niin laitan sen violetilla sen takia tuohon samat värit niin kuin toistaa. Settler 7 tai SimCitystä en tee todennäköisesti omia tämmöisiä sivuja, kun ei nyt ole, ei ole tällä hetkellä Settler 7 ja SimCity-pelit ollenkaan tietokoneella, kun vaihdan tämän tietokoneen toiseen, niin on nyt tuolla semmoisella kiintolevyllä kyllä ne tiedot on siellä, mutta en ole niinku pilveä niitä yhdistänyt, että en pääsisi niihin peleihin tällä hetkellä mukaan ollenkaan. Tällä hetkellä tämmöseltä näyttää täällä ja aika hyvin ollut sille ihan itse yllättynyt näinkin paljon, että 403 kävi ollut viikon aikana silloin viime edellisellä viikolla. Ja tällä viikolla en tiedä, että voi olla, että on siinä 250 ja 350 välillä tänä viikon mahdollisuus. No se, nähdään sitten miten paljon jaksatte katsella videoita. Niin. Mutta että nyt on tulossa nämä OPSI-videot sitten, ja tässähän vähän testataan kanssa, että minkälainen tämä kuva sitten tulee tästä videosta OPSille. Että toivottavasti nyt tulee hyvä kuva nyt tästä jo. Asetuksia vähän rukkailin ja laittelin tuonne. Niin. Katsotaan, että tämmöinen tämä on sitten, ja mennäänpä vaan lopetetaan vaikka tuohon YouTube-sivuihin tuohon noin, niin tämä kuvaaminen. No niin, tämä oli siis video 189 ja OPS-aikakausi alkaa pelivideoissani ja minä olen Massikka 61 ja sitten aloitamme sunnuntaina, laitan sitten se Minecraft Survivalin videon. Tämä laitan varmaan tänään jo YouTubeen tämän videon tästä. Kiitos seurasta ja näkemiin tällä kertaa.